Palmeenian kirjoittajakoulutus on tarjonnut jo yli 10 vuoden ajan kirjoittamisen verkkokursseja. Voit opiskella esimerkiksi luovaa kirjoittamista ja verkkokirjoittamista. Joonas, kerro miten luovaa kirjoittamista opiskellaan verkossa. Meillä on siellä semmoinen Moodlen oppimisympäristö, johon kukin pääsee omalta koneeltaan, omilla tunnuksillaan. Ja siellä oppimisympäristössä on kullekin opintojaksolle omat alueensa, jotka käsitellään sitten järjestyksessä. Ja sitten siellä on tämmöinen epävirallinen kahvila, missä voi aiheen viereltäkin keskustella, mitä mieleen juolahtaa. Ja sen lisäksi siellä on vierailevia opettajia ja joka jaksoon kuuluu tämmöinen myös opettajan online chat, joka on ikään kuin tämmöinen yhteinen opettajan vastaanotto. Onko kurssilla joku tietty aikataulu, minkä mukaan edetään? Joo, kurssilla on aina oma aikataulunsa ja se on siellä kalenterissa hyvin esillä, että pysyy kärryillä, että edetään aina jaksoittain ja siinä on sen jakson sisällön opiskeluun aikaa ja sitten on aikaa kirjoittaa ja palauttaa se oma jaksoharjoitus ja sitten niiden yhteiseen käsittelyyn on varattu aikaa, niin sitten siirrytään aina seuraavaan jaksoon. Eli systeemi toimii sillä tavalla, että jokainen opiskelija saa palautetta kaikilta kurssitovereilta sekä sinulta opettajalta. Joo, se vertauspalaute on vähintään yhtä hyödyllistä kuin opettajan, että siitä on ihmiset oppinut aina hirveästi. Se on tosi hyödyllistä nähdä, miten eri tavalla muut lukee tekstejä ja ymmärtää näkemään, että mitkä asiat on sellaisia, että tämä nyt on vaan makuasia, että joillekin kolahtaa, joillekin ei, ja sitten mitkä on sellaisia, mitkä selkeästi on se niin kuin heikkous siinä tekstissä ja toisaalta sitten sen avut. Kenelle luovan kirjoittamisen verkko-opiskelu mielestäsi sopii? Mun mielestä se sopii kaikille, joilla on yhteys internettiin. Että ehkä jos ei ole mitään isompaa fobiaa verkkoympäristöä kohtaan, niin kyllä mun nähdäkseni sopii kaikille. Eli kurssilla opiskelu ei edellytä minkäänlaisia ATK-gurun taitoja, vaan ei suinkaan, minäkään siellä muuten pärjäisi. Se on aika simppeli, siihen pääsee aika nopeasti ja ne perustoiminnot, mitä siellä tarvii, niin niitä on hirveän vähän. Eli kunhan osaa tekstinkäsittelyn perusteet ja internetin käytön perusteet, niin pärjää ihan mainiosti. Sitten vaan klikkailla sen vastaa tähän ja siirtyy eri alueille siellä valikosta, niin se on hyvin eleganttia. Ja varmaankin saa tarvittaessa sitten tukea ja ohjausta. Ehdottomasti joo. Hyvä, hienoa. Miksi juuri kirjoittamisen opiskelu sopii mielestäsi verkkoon? No se sopii siihen niin kuin hyvin luontaisesti sikäli, että se tapahtuu kirjoittamalla. Eli tullaan niin kuin pakostakin teksti edellä ja se fokus on siinä tekstissä. Se niin kuin omalta osaltaan sitten auttaa pysymään tekstilähtöisenä ja lukemaan niitä tekstejä niin kuin teksteinä, niin kuin olisi tarkoituskin, eikä vaan, että tuo nyt lähetti tuollaista. Mitähän tuo nyt miettii? Okay. Eli tavallaan siinähän
Voisi ehkä ajatella, että simuloidaan kirjoittajan työtä, tehdään paljon töitä itsekseen, mutta sitten saadaan myös palautetta ja editointiehdotuksia ja sitten harjoitellaan julkaisemista verkossa. Niin. Tämähän on tavallaan, vaikka kursseilla on suljettu oppimisympäristö, niin onhan se kuitenkin myös julkaisuympäristö. Kyllä vaan, sehän on semmoinen tietynlainen kirjailijasimulaattori siinä ohessa, että siinä on se yksinäisyys ja itsenäisyys sen tekstin kanssa, mutta siihen saa kuitenkin sitten ne avut ja palautteet muilta ja sen niin kuin, kritiikin antamisen, kritiikin vastaanottamisen ja jatkokehittämisen ja kaiken tämmöisen kanssa pelaaminen on niin kuin hyvin luontevasti sellaista kuin muutenkin. Tiivistetäänpä tätä meidän keskusteluamme. Mitkä 3 asiaa mielestäsi ovat kaikkein tärkeimpiä verkko-opiskelussa? No ensinnäkin aika yleinen semmoinen, mikä ihmiset huomaa kurssin aikana, että siihen menee aikaa usein enemmän kuin ne arvelikin. Eli kannattaa varata siihen vähän aikaa ja henkistä energiaa, että saa siitä kaiken irti. Toisekseen kannattaa ottaa huomioon tietysti se omaleimaisuus, mitä se verkkoympäristö tuo siihen, eli kun ei olla kasvokkain, niin se kommunikointi semmoista tiettyä tarkkuutta, joka voisi ehkä tiivistää niin, että hymiöt on sallittuja. Ja kolmanneksi ehkä se yleinenkin kaikkien oppimiseen liittyvä opetus, että asenne alussa ratkaisee lopputuloksen, eli se mieli, millä lähtee oppimaan ja opiskelemaan, niin on ehkä tärkein väline. Eli sanotaan, että asennetta, aikaa ja energiaa. Näin. Kiitos keskustelusta, Joonas. Kiitos.